Mulla on tänne sadellut kysymyksiä lisää, mä täältä kliksuttelen niitä esille ja esitän kysymyksiä sitä mukaan, kun katsotaan, kenelle niitä on ohjattu. Tässä on meillä puoli tuntia vielä aikaa, niin käytetään nämä nopeat aika tähän, että mulla on muutamien kysymysten läpikäymiseen. Tuo on käsitelty jo. Sen verran mä vedän takaisin omia puheitani tuossa, kun sanoin, että eurooppalainen EU-lääkemääräys on yhteismuotoinen, niin se ei itse asiassa pidä paikkansa tarkasti sen juuri. Se on siinä on maakohtaisia eroja. Äsken menin puhumaan toisin. Se on, oli minun väärä muistikuva ja tulkinta. Sitten Maxin osalta tuli kysymys, onnistuuko ostokerran kuittaaminen tarrastulostuksen jälkeen? Mia pyörittelee päätä ja sanoo, ei onnistu. Jos ostoa ei voi perua, niin tilanteen kannalta olisi parempi, että pakkaus olisi käsissä ja näytetty asiakkaalle ennen kuin ostokertaa kuitataan. Joo. Joo, eli sitä, se on ehkä tiukempi tässä kohtaa tämä missä vaiheessa voidaan antaa paketti asiakkaalle kuin meidän suomalaisten reseptien kanssa. Eli mehän voidaan tallentaa, jos on suomalainen sähköinen resepti, niin me voidaan tallentaa jälkikäteen ne reseptikeskukseen, kun häiriö on poistunut, mutta eurooppalaisessa lääkemääräyksessä niin sitä lääkettä ei saa toimittaa asiakkaalle ennen kuin kuittaus on tullut sinne apteekkijärjestelmän päähän siitä, että toimitus on mennyt läpi. Vaikka EU-komissio on tästä toista mieltä, niin meidän valvova viranomainen Fimea on antanut tämän kannan. Sitten tämä hymyilytti itseänikin tässä vähän aikaa. Tuli aika alussa tämä kysymys, että asiakas kertoi ostaneensa lääkkeitä Latvian puolelta ja oli aivan varma, että ei ollut Viron puolella, mutta siis Latvian kanssa tätä järjestelmää ei ole otettu käyttöön eikä latvialaisten apteekkien pitäisi pystyä toimittamaan meidän reseptejä, että en lähde sen enempää arvuuttelemaan, mitä tässä on voinut tapahtua, mutta Latvia ei ole vielä palvelun piirissä, todettakoon tämän verran tässä. Sitten, onko rajoitetta toimitettavalle lääkemäärälle? Koko reseptin voi toimittaa kerralla tyhjäksi, jos asiakas niin haluaa. Ei sillä periaatteessa ole, että meiltähän ne rajoitukset tulee enemmän tai vähemmän siitä sairausvakuutuskorvaukskäsittelystä, mutta jos siellä on lääkettä vuodeksi tai enemmänkin, niin ei sille ole esittä, etteikö sitä voisi toimittaa kerralla tyhjäksi sitä koko reseptiä tässä. Kyllähän me voidaan toimittaa meidänkin kansalaisen suomalaiset reseptit enemmän kuin mitä SV-korvausten antama hakuväli ja määrä edellyttää, mutta samoja toimintaperiaatteita kuin suomalaisillakin resepteillä, niin käytetään tässä eurooppalaisessa sähköisessä lääkemääräyksessä. Mutta mitään rajoitetta sille erikseen ei ole annettu. Sen verran voisi kommentoida vielä, että se lähtömaa saattaa merkata sen reseptin kokonaan toimitetuksi, vaikka toimitettaisiin vain vaikkapa puolet. Joo, joo. Samaiseen laskettista jäljellä olevaa määrällä, kun resepti menee toimitetuksi. Joo, Konsta vielä toi esiin sen, mitä tuossa mullakin yhdessä kalvossa taisi olla siitä, että jotkut maat katsoo se tosiaan sen reseptin kokonaan toimitetuksi, vaikka sieltä toimitetaan vain puolet siellä olevasta määrästä. Niin tämä on taas näitä kansallisia toimintamalleja, mitä kukin maa määrittelee oman järjestelmänsä puitteissa. Joo, ja sen verran tuohon nyt voisin täydentää vielä, että se voi ei rajoita sitä lääkkeen toimittamisen määrää, mutta kannattaa, jos näyttää, että henkilö haluaa paljon lääkettä ulos, niin voi muistuttaa, että voi myöskin, jos hän palaa sinne kotimaahansa, että voi olla tämmöisiä niin kuin tullirajoituksia, että kuinka paljon saa lääkeaineita kuljettaa rajan ylitse.
Eli se on kyllä sen henkilön omalla vastuulla, mutta voi sitten muistuttaa asiakasta siitä, että kannattaa selvittää nämä maahantuontisäännökset, mitä sitten omassa maassa on, jos niiden lääkkeiden kanssa sitten palaa takaisin kotimaahansa. Ja sitten tässä myös toki sovelletaan ihan Fimean määräystä lääkkeiden toimittamisesta, missä muistaakseni jotenkin niin, nyt en sanasta sanaa muista, mutta pitää myös farmaseuttisen henkilökunnan valvoa sitä, että se vuosittainen lääkkeen määrä ei ylity, mitä farmakassa tai tieteellisessä dokumentaatiossa on mainittu tämän lääkkeen osalta. Että nämä toki reunaehdot pätee tässäkin lääkkeen toimittamistapauksessa. Sitten on tullut kysymys, että kun henkilö antaa suostumustaan Omakannassa, näkeekö hän siellä tiedot, mitä lääkkeitä ja minkälaisia reseptejä hän ei voi hankkia ulkomailta? Viittitkö, Outi, vastata, niin mä selailen näitä kysymyksiä täällä samaan aikaan. Eli Omakannassa ei ole, kun siellä Omakannassa näkee ne omat reseptinsä, niin siellä ei ole mitenkään niin kuin reseptikohtaisesti viitattu siihen, että niin kuin mitä voisit ulkomailta hakea. Et se on sit ihan yleistä sitä tiedotusta, mitä sieltä löytyy sieltä informaatiosta tästä rajat ylittävästä reseptistä ja sieltä kanta.fi-sivuilta. Eli ne täytyy osata sieltä sit vähän hakea, että mitkä on rajattu palveluun ulkopuolelle täältä niin kuin Suomen näkökulmasta. Eli suoraan ei Omakannasta niin kuin omien reseptien kohdalla näe, että voinko mä juuri tätä hakea ulkomailta, mutta siellä on sellainen yleinen informaatio sit asiasta. Sitten tuli tämmöinen kysymys. Tämä nyt oikeastaan ihan perusteltu kysymys, mikä tuli parikin kertaan. Eli tässä kysyjä kysyi, että ymmärsinkö oikein, että 2 vuotta voimassa olevat suomalaiset reseptit ei käy Virossa saatavilla 3 kuukauden määräämispäivän jälkeen johtuen heidän kansallista lainsäädännöstä. Periaate on, että juuri näin, mutta tässä tapauksessa, kun olemme erittäin läheisiä naapureita ja tätä on yhdessä punnistettu kasaan, tätä sähköistä lääkemääräystä, niin on tämmöinen poikkeus, että virolaiset apteekit toimittaa meidän reseptejä meidän voimassaoloaikojen puitteissa. Eli ne ei rajaa sitä oman lainsäädäntönsä mukaan suomalaisia reseptejä. Mutta sitten kun mennään muihin maihin, Kroatiaan ja mahdollisesti Portugaliin jossain vaiheessa, niin siellä varmaan ollaan tiukempia sen oman lainsäädäntön suhteen. Mutta tässä Viron tapauksessa niin tässä sovelletaan yhteisesti sovitusti näitä niin kuin toimittamissäädöksiä. Ihan sen takia, kun näitä on tehty yhdessä erittäin paljon, tätä yhteistyötä tämän käyttöönottovaiheen aikana. Mä selaan vielä, tuliko tänne muita kysymyksiä, hetki pieni. Nyt on oikeastaan kaikki ne kysymykset käyty läpi, mihin nyt pystyy nopeasti antaa tässä lennossa vastauksen. Että tuolla on kysymyksiä, mitkä vaatii sitten niin kuin vähän asioiden tarkistamista ja sitten pidemmän vastauksen, niin ei käydä niitä nyt sitten sen enempää läpi. Mulla ei oikeastaan enempää muuta sanottavaa kuin kiitän teitä linjoilla, ketkä olette tänne asti jaksanut kuunnella meidän koulutusta. Ja siihen materiaalikansioon, mikä tästä on tehty, niin siitähän löytyy se tieto siitä kutsusta tai linkki siihen materiaalikansioon. Ja tosiaan tästä tulee tallenne, mikä tallennetaan sitten THL:n sivulle ja oletettavasti myös Apteekkariliitto sen linkittää sinne omaan salkkuunsa sen linkin tästä tallenteesta. Ja jos kysymyksiä edelleen esiintyy aiheesta aiheeseen liittyen, niin niitä voi lähettää tänne meille THL:ään, siihen osoitteeseen sote-tiedonhallinta@thl.fi, tai sitten toki, mitkä liittyy suoraan järjestelmiin tai järjestelmätoimittajien tontille tuleviin asioihin, niin sitten suoraan järjestelmätoimittajille siihen liittyen.
Mutta onko meillä täällä studiossa olijoilla luennoitsijoilla vielä jotain lisättävää, kommentoitavaa? 5 sekunnin sääntö, kukaan ei avannut suuta, niin anteeksi, Tarja heiluttaa sormia, hetki. Katsotaan. Yksi kysymys vielä tuli. Kommentti ja kysymys toimitettavaan määrään. Toisinpäin, jos suomalainen ostaa Viron sähköisellä reseptillä, niin saako vaikka 2 vuoden annoksen? Eikö Suomessa voi hakea Kela-korvausta jälkikäteen? Silloin korvataan vain maks 3 kuukautta. Siis periaatehan on se, että kyllä siellä Virossa voit hakea sen 2 vuoden annoksen, mutta sitten kun lähdet hakemaan sitä Kela-korvausta jälkikäteen, niin Kela korvaa niiden ihan suomalaisten käytäntöjen ja periaatteiden ja sääntöjen mukaan. Eli pitää olla hyvät meriselitykset, että saa sen 2 vuoden lääkkeet korvattuna. Mutta jos selitykset ontuu, niin korvauksen saa vaan siltä 3 kuukaudelta tai mikä sitten onkaan, jos on jotain erityispiirteitä siinä lääkkeen korvattavuudessa. Niin ihan suomalaisten ohjeiden ja periaatteiden mukaan mennään tässä Kela-korvattavuusasiassa, haetaan niitä sitten ulkomaalta tai Suomesta niitä lääkkeitä. Onko sinne tullut vielä kysymyksiä? Tänne tulee vielä laittaisin tästä yhden, jos ehditään. Meillä on aikaa vielä putoilee kysymyksiä, niin katsotaan. Ne menee mutkan kautta, niin ne ei ihan heti suoraan mulle tule tänne näkyviin. Ne on tuolla suodatin moderaattori tuolla. Erityisluvallisia lääkkeitä ei voi määrätä edes paperisena EU-lääkemääräyksenä. Vaikka Suomeen tuotavat erityisluvallinen lääke olisi, vaikka saksalainen asiakas ei voi sitä Saksasta hakea. No näin se juuri menee. Eli erityisluvalliset ja potilaskohtaiset erityislupalääkkeet on rajattu palvelun piiristä pois. Tämä Suomen tuotava erityisluvainen lääke olisi vaikka saksalainen, asiakas ei voi sitä Saksasta hakea. Ei se suomalaisella reseptillä, se ei sieltä voi hakea, jos se Saksassa on. Niin kuin oli tämä nyt sitten sähköinen tai paperinen, niin erityislääkemääräykset on palvelun piiristä pois. Vieläkö on tullut kysymyksiä? Ennen kuin kukaan kerkeä nakutella sieltä kysymystä, niin lopetellaan näihin sanoihin ja tunnelmiin. Mä kiitän vielä kertaalleen kovasti, että osallistuitte näin suurena lukumääränä tähän koulutukseen. 400 kuulijaa linjoilla on meille erittäin suuri lukema ja ollaan siitä erittäin kiitollisia. Ja seuratkaa sitä THL:n koulutukset sivua tästä alaikäisen puolesta asiointiin liittyvästä asiasta. Siitä on tosiaan 23. huhtikuuta tarkempi koulutus ja syvällisempi, niin päästään sitä syvemmälle, mitä tuossa Outi kerkesi alustaa aihetta. Vielä yksi kysymys tänne tuli, että voidaanko tramalia paperisella EU-lääkemääräyksellä? Saako toimittaa tramalia paperisella EU-lääkemääräyksellä? Vastaus on ei, koska se on PA-ryhmän lääke ja sitä ei voi toimittaa Suomessa EU-lääkemääräyksellä. Jos se olisi PKV-lääke, pelkkä P- tai Z-ryhmään kuuluva lääke, niin sitten voisi, mutta ei edes paperisella EU-lääkemääräyksellä voi toimittaa Suomessa Fimean määräysten pohjalta. Mutta katsokaa se myös sen niin kuin päivittymä määräys, kun se julkaistaan todennäköisesti 1.3. mennessä viimeistään, niin katsokaa se, mitä sinne on tullut muutoksia. Siellä voi olla aika paljonkin tarkennuksia näihin olemassa oleviin säädöksiin. Mutta minä kiitän. Kiitos ja kuulemiin.